Terve. Mikäs aamu se on taas? Tiistaa, kun ajatellaan kellosta. Tiistaa aamu. Miten näin en muista aina mikä aamu? Ajamielisyyttä vai mitä? Pikkasen tein hommi. Roovat on kaivannut tästä. Tähän niin kuin valtavan kasan tuosta keskeltä tuota kuiviketta. Ja samoin tuolta tuonne päähän on kasannut. Eli ne on tästä keskeltä kasannut molempiin päihin tämän. Niin lapion otin ja lapion tuohon keskelle takaisin sitä. Melkoinen homma. Ei siltä munia kyllä ihme löytynyt. Ihan varma, että munia löytyy. Nyt me otetaan tästä tää patteri. Niin, viiä patteri teiltä. Tuo lista pois. Noin. Ei oo pahasti pölyllä. Tuo. Johto. Nyt me lähetään, kuulkaas. Pöytämään paine ilmalla tää patteri. Pölyt pois. Oli tänään tarkoitus tehdä yksi ulkovideo, mutta en nyt mahota olla tuuli ainakin tuossa aamulla. Pitää katsoa, tyyntyykö se. Ei se onnistu tehdä. Tuulaa hirveästi. Huhho. Läpää, läpää, dyy. Töpöä seinää. Nyt peittäkee korvat, kuuluu hirmuinen pärinä. Onko peitetty? Hyvä. Onko sinä ja onhan sinä ja kokkareita tuossa. Kamerassa. Kamerassa ja ovikin. Pikku pakkana ja ulkona. Yöllä vissiin ollut kuitenkin plussalla, kun on tullut terassikatolle alas. Lumeet. Sanon. Kyllä ihan varma, että kanat on haavannut tuon munia tuonne turpeeseen. Ei yhtään tullut näkyy. Onii! Tuu vaan patteri takaisin. Joo, siihen laitetaan. Olisiko se siinä? Tuossa on tuo kaatumisen esto. Noin, se estää sen. Taikutetaan vähän eri asioita. Noin. Estää sen kaatumasta. Lämpötilaa vahtiin kiinni. Noin. Ja ei oo otsalampua taaskaan. Et ihan tynnää tuossa. 8 säädetty. Se on ihan sopiva tänne kanalla. Tiettekö sitten rouvat mitä? Eikö tää pitää? No.
En mä tiedä, nokkisko ne tuota johtuu, mutta onpahan nyt. No niin, kaalia on teillä. Jyviä saatte aamua. Sitten on tullut 5 munnaa. Tuossa on jotain vanhoja keräsi. Ruusukaalia ei syö kanat jostakin syystä. Ei syö raakana, ei syö keitettynä. Eli ruusukaalia heille turha tuo. Heille. Kanoille. Niille. Nyt oli tarkoitus vielä vesikin on tuossa. Laitetaan. Tuosta otetaan vähän tuhkaa. Tuhkaa kanoille. Tämä on tämmönen kanojen huolto aamu. Tänne vähän laitetaan. Joo, kylpypaikkaa pääsette pöllyttämään. Pääsette pöllyttämään tuhkaa. Jätetään nämä munat vielä tänne. Sen pitäisi tulla vielä lisää. Laitetaanko me vähän niille tätä uutta kutteria? Laitetaan. Vähän väriksi. Muuten ei tarvii vielä. Vähän väriksi laitetaan. Tännehän työ. Otetaan vielä toinen. No, tänne piti laittaa ekaan. No näin. Se kiinni. Meillä on tuo vesivaihto. Oli välillä vähän huolettava kanoa jokkii kuukausi siivoamisen, kanalla siivoamisesta, niin päälle sit pari viikkoa mennään vielä, että pari viikkoa varmasti vielä. Ulkopuolelta on ihan turha pestä, käytetään ämpäri. Tällä pärjää aina pari päivää. Parin päivän välein pessöitä ja välillä tuosta, mitä siellä kanalassa on se kastelukannu, niin lisää vähän vettä. Noin! Ovinara, eikö se ole ravoilla, niin kuuntelin kummitus, kun sieltä tullaan. Kummitus, mihinkähän me hanskakin jättänyt. Kyllä ne tänne tullessa oli, mutta tuolla. Tuossa ne on saanut käissäkin jo. Täältä saatte puhtaan veen. Tässä puohon. Kestääkö se siinä? Eiköhän. No, nyt teillä on vähän peuhattavaa. Saatte ne pari puuttuvaa munnaa vielä vääntää. Tälle päivälle.
tehdä ne pöllyttää täyteen tätä aina. Tätä turvetta tää. Sitten tämmönen oviikin, vaikka on tämmönen korkeampi kynnys. Pitäis olla joku 0,5 metriä ainakin korkea. Mä pakka näet kanat, hyvä päivän jatko. Joo, se on hoidettu, hieno homma. Olitte apua. Kaataa sitten. Mitä seuraavaksi? Nätti on elimä. Ei siitä tuu mitään siitä videosta, mitä sanoo ulkona. Se pitää siirtää toiselle päälle. Muuten olisi ollut hyvä harvis tuulla. Kahtokehän kohta, mikä on viritys. Täältä on nimittäin pajan tuossa joku aika lämpimä, niin ei ole helppo tällä tuulella se. Ravolla, leka välissä. Mustekalalla tulla renksulla kiinni. Tämä on tullut toista kautta. Niin kovasti tuulo on täältä päin, niin oven kun pistää kiinni, niin saman tien sammuu tulet ja kaikki sammuu tätä. Tämmöstä, että ai niin, nyt minä olin täällä. Siellä on puuhäkki tyhjänä. Tuo toinen avata jossain vaiheessa. Joo, tuo siivota sitten, kun hän rupeaa sulaamaan. Että käydä repimään nyt, kun se hyöntä vettä. Jes, on vikaa paikka. On se helmikuun viimeistä päivää, niin eletään kuin viimeistä päivää. Hei, olipa hyvä vitsi. Eletään kuin viimeistä päivää. Ei mitään vielä sanomassa. Olevinna oli joku hyvä juttu, mutta se meni ohi. Ei kerran kohta tälle, jos tullaan mieleen. Semmonen viritys. Niin, sitä oli sanomassa, kun sanoin, että eletään helmikuun viimeistä päivää. Niin oli mieleen, että eletään kuin viimeistä päivää. Maaliskuulle käännetään, niin kyllä se jo aurinko nyt lämmittää vähän päivällä. Huomaa, kun alkaa räystää tippuvan. Mistä tummaa näkyy, niin rupeaa sulamisprosessi käynti. Kyllä se vaan tulloo kevästi. Viime vuonna, mitenhän se oli? Viime vuonna, nyt on, kahdattiin viimeksi niin 60-65 senttiä täällä lunta. Niin viime vuonnahan sitä oli lähelle metriä. Ja tuntuu, että ei se kevät tukko ikinä. Talvi jää ja hautauvuttaa lummeja. Kyllä se sitten, kun se lähti tulemaan, siltä se tulla hurahti. Joo, miepäs näytän tähän loppuun teille kohta niin yhden jutun, mitä tuolla toivottiin yhdessä kommentissa. Siinä muun muassa olen puraukaa. Kenkiä, jos joku kahtoi sen kaikki mun kengät video. Joo, nyt ollaan täällä sitä juttua kahtomassa. Joo, tuossa kommentissa, yhdessä kommentissa tuli. Joku oli kahtonut sitä 2000 spesiaalivideoa, missä oli niitä vähän tästä tilaa historiasta kerrottu. Siinä oli se vanha ilmakuva sieltä jostain 70-luvulta. Niin joku oli kaahtanut sitä ilmakuvaa ja todennut siinä, että olisi, tai kysyi, että onko uudempia ilmakuvia, että olisi mukava nähdä, minkä näköinen on uudemmissa. Niin minä voin näyttää tästä. Tässä on muutama näitä. Se ensimmäinen, se oli jostain 70-luvun. Saattaisin sanoa siinä videolla sen. En nyt muista itse ulkoa, mutta 70-luvulta kuitenkin. Sitten tässä on 80-luvulta, ehkä 80-luvun loppupuolelta veikkaisin. Niin tässä ollaan perunannostotalkoissa just. Tässä on se maakellari. Siellä sitä perunaa siihen aikaan säilettiin. Kun joku halusi siinä nähdä, miten on muuttunut paikat, niin tässä on nyt 80-luvun loppupuolelta
Siinä on se vanha sauna, savusaunana ollut joskus. Sitten tuoreempi 70-luvulla ulkosauna. Ja sitten oli siihen aikaan tuo vielä vilja-aittana ja sitten tuossa tuo nukkuma-aitta ja sitten asuinrakennus ja navetat ja muut. Eli tää on 80-luvun loppupuolelta minun mielestä. No, sit voitais katsoa. Tässä on 2008-luvulta seuraava. Mitenkä on muuttunut? Tää on vähän eri suunnasta kuvattu. Siinä on asuinrakennus ja siellä on tää vilja-aitta. Se on tässä vaiheessa ollut autotallina. Kota on tullut siihen ja tässä on, ei näykään nukkumaan, että on, onko se tuossa? On, joo, se on vaihtanut tuota paikkaa, kyllä. Sitten on asuinrakennus, tässä ei näykään, onko sitä, sitä ei muuten taida enää tässä olla sitä vanhaa saunaa, onko se purettu? On, ja sitten on purettu tääkin sauna tästä. Eli muuttunut on, rakennuksia hävinnyt. Navetta on tuossa liitesäiliö. Sitten ei näykään näitä rakennuksia, mitä täällä oli. Niin ne muuttuu. 80-luvun lopusta oli tuo edellinen, niin tähän 2008 vuodelle. Eli tää on vuonna 2012. No siinä on autotalli. No saunat on hävinnyt. Puut on kaatunut, astamyrsky kaato. Niin tässä näkyy. Tää oli tänä kuusia. Tässä 2008, oliko se 2009 vai 10 se astamyrsky? Niin tässä on hävinnyt se kuusia, että se astamyrsky kaatoi nämä kaikki tästä. Kaksi jäi pysty. Ja sitten jäi nuo pihakuuset. Eli tää on 2012. Autotalli, nukkuma-aitta, kotaa, taloa, navetta. Sitten tuo tällä hetkellä tuomio on saanut romahtava latosaraani. Purkutuomionhan se sai elokuun loppuun purettava. Tai korjattava. Tuossa olin vielä urakoitsijana silloin. Siinä on Valtra N111. On ikkone ala urakointifirma itselleni. Silloin tein pilkkeitä, klapia ja lumihommia ja kaiken näköistä, mitä raktorilla voi tehdä. Eli 2012. Siinä nyt on näitä uudempia ilmakuvia, kun halus nähdä. Sattuu nämä kolme nyt olemaan. Enempää ei taida olla. Eikä ole tuoreempia. 2012 on viimeisin. Ei noita nykypäivänä enääkään hirveästi tarjoilemassa, enkä kyllä varmaan ottaisikaan. Mutta semmonen kanojen huolto aamuja. Tuossa tosissaan ne uudemmat ilmakuvat, mitä toivon nähtäväksi. Ei kun hyvää tiistaipäivän jatkoa kaikille. Katsellaan huomennessa varmaan sitten ehkä mitä touhutaan. Ei kun morjesta.